Onhan hieno lait. Tää kertoo mulle tunnit ja... Mikähän olisi pisinpesu? Eikö silloin tulisi puhtahinta? Lähtee ne satiaiset. Varmaan valkopyykki. Pistetään valkopyykki pyörimään. Saadaan vaatteistakin puhtoisen pieniä. Historiallinen hetki. Sisältääköhän tää pesu muuten linkousta? Häh? Nyt se suuttu, saatana. Se pitää mua ihan tyhmänä, mutta... Mä en tiedä, mikä nappula tää vittu on. 1200. Uskaltaako vetää 1200, kun täällä on nopeusrajoitus vaan 1000? Siitä lähtee. Mitähän se nyt tekee? Nyt rupes ottaa vettä. Poistopumppu on siellä. 60 pesu. Mitähän se nyt tekee? Lisää vettä. Mitähän se nyt miettii? Ei vuoda. Laitoin sen aika kireelle ton letkun tuohon. Joo. Se on nyt siinä. Nyt sitten tähän kohtaan pitäisi saada kahvinkeitä. Mikroautouuni, että liekkö mä sitten tekisin semmosen jutun, että nostetaan toi ylempi hylly tonne ihan vitun ylös ja tyhjennetään se ja mikro siihen ja... Tai siis itse asiassa voitais laittaa tätä alen... Ei voida, kun toi hylly pitää nostaa. Nyt se lähti siinä pyörimään. Onhan hiljainen kone kyllä tämä. On tosi hiljainen kone kyllä, kun vertaa tuohon toiseen. Yksi mikä mua huolettaa tässä jutussa se, että tää on elektronisesti ohjattu, mutta eiköhän tää muuten pelaa. Kiitos lahjoituksesta. Kur kur.